Pautsi! Moi, ilman pullaa. Ajattelin puhua vielä muutaman sanan kunnaisvaaleista ja sitten viikon ajankohtaisista asioista, tiedustelulainsäädännöstä ja ensi viikon kehysriihestä. Kunnaisvaaleista. Vetoomus kaikille kunnallispäättäjille kokoomuksessa. Antakaa nuorille, antakaa naisille, antakaa varsinkin nuorille naisille nyt vastuupaikkoja, että nämä uudet valtuutettumme pystyvät näyttämään osaamistaan todellisissa käytännön tilanteissa. Hei, onko sulla mulle kakkua? Ei valitettavasti ole. Okei. Okay. Tällä viikolla jätti siis tiedustelua selvittäneet työryhmät mietintönsä. Lainvalmistelu on tehty huolellisesti ja huomasin, että myös oppositio- ja valtiosääntöasiantuntijat suhtautuvat hyvin rakentavasti siihen, mitä on ehdotettu. Itse katson, että suomalaisilla viranomaisilla näissä asioissa pitää olla ne valtuudet, joita oikeusvaltioissa voidaan antaa, ja kaikissa Euroopan muissa maissa näitä säädöksiä onkin jo käytettävissä. Kyse on myös ihmisoikeuksista, ja totta kai pitää olla tasapaino yksityisyyden suojan yhtäältä ja sitten näiden tiedusteluvaltuuksien toisaalta välillä. Kannattaa kuitenkin muistaa myös se, että näissä valtuuksissakin on kyse ihmisoikeuksista. Jos me emme pysty torjumaan riittävän ajoissa erilaisia uhkia, jotka suomalaisiin kohdistuvat, silloin nämä suomalaisten ihmisoikeudet, elämä, henki, terveys, ovat uhanalaisina. Ensi viikon alussa on hallituksen puoliväliriihi. Terve. Terve. Hei, hei. Hyvä. Taloudessa on tapahtunut myönteinen käänne, mutta me tarvitaan uusia toimia, joilla tuetaan kasvua ja työllisyyttä. Toiseksi kokoomus korostaa sitä, että nyt pitää myös turvallisuutta vahvistavia päätöksiä tehdä. Kolmanneksi nuorten syrjäytymisen hyväksi tarvitaan uusia ratkaisuja. Ja neljänneksi ja viimeiseksi, mutta ei vähäisemmäksi, niin tarvitsemme päätöksiä, joilla tuemme innovaatiotoimintaa, tutkimusta, uusia satsauksia tähän puoleen nyt välttämättä tarvitaan. Ja lopuksi mulla on asiaa vihreiden puheenjohtajaksi pyrkivälle kansanedustaja Emma Karille. Hän nimittäin sanoi Helsingin Sanomissa sanatarkasti seuraavaa, sitaatti. 2 vuoden ajan olemme onnistuneet haastamaan hallituksen huonot päätökset. Nyt on aika tuoda pöytään selkeät, konkreettiset ratkaisut niiden tilalle. Sitaatti kiinni. Kuule Emma, juuri tätä me kaikki muutkin on odotettu vihreiltä. Ja samat 2 vuotta. Hyvää viikonloppua. Moi.